Good morgonilla! Tämä vlog on tehty kaupallisessa yhteistyössä Magugasin kanssa. Tässä me tutustutaan pohjoismaiseen ruokavalioon ja tehdään koko vuoden eeppisin veneretki. Tämmöstä on luvassa. Kertaakaan ei ole saatu yhtään mitään. Se ei voi olla missään muualla se ongelma kuin että ollaan käytetty liian vähän tuota sytytyskiinnistä. Mene sinne kokkisotaan. Mä kokkaan ruokaa siellä, mulla on kaksi ammattikokkia apuna. Ensimmäinen kala tällä reissulla. Tää on nyt on niinku jossakin niinku, nyt ollaan hyvä ääri. Tässä on meininki, siis täydellinen keli, aurinko paistaa, on lämmintä, on kuitenkin syksy, että on vähän tämmönen niinku erilainen meininki kuin kesällä. Mutta se on ehkä ihan hyvä. Vähemmän tuota veneilijöitä, pikkasen kylmempi vesi. Eli tarvitaan tuota sauna. Sen takia meillä on tää. Ja nyt tuota mä tein ensimmäisen sillanalituksen tällä veneellä. Woo! Aina pitää sanoa first everything. Nyt kun matka on saatu alkuun, niin autopilotti on laittu päälle, nopeus on tiputettu tämmöiseen uistelunopeuteen. Ja nyt sitten lähdetään kalastamaan meille sitä ruokaa. Elikkä vanha kunnon pakki, en ole aukossut tätä pitkään aikaa, niin katsotaan mitä sieltä löytyy ja millä me saatais parhaiten kalaa. Tää on aika eeppinen, voisi esitellä esimerkiksi tämmösen. Elikkä kun oli vähän nuorempi, niin ei ollut rahaa tuota vieheisiin, niin tein sitten tämmösen. Täältä ollaan ahkerasti uitettu tuolla järvessä punkaharjuselillä. Kertaakaan ei ole saatu yhtään mitään tälle. Sitten kun otetaan nää, niin täällä on tullut kalaa, haukee. Mutta tällä. Tää oli yhteen vakkaripaikka kun mentiin, niin se oli heitto per hauki. Tää oli tuota todella hyvä. Tää on mun oikeastaan kaikista koko pakin menestyksekkäin viehe. Mitäs muuta löytyy? Puukko tietenkin. Muistatteko tän? Mä sukelsin tän Kuopiosta ja nyt se on laitettu teräväksi. Elikkä täällä sitten fileoidaan meidän kalat sitten kun ne tulee. Tän mä ostin itselleni joku vuosi synttärilahjaksi. En saanut tällä ikinä mitään, mutta tää on sen verran painava. Tää on vähän painavampi kuin tuota, missä se mun tää hauki viehe. Niin tää lentää pitemmälle. Sen takia mä tykkäsin tällä heitellä, kun tää lentää pitemmälle. Lentää pitemmälle, mutta sille ei saa mitään. Näin se menee. Ensimmäistä kertaa lasken uistimen järveen, siis tämmösen vetouistelun tyylisen systeemi, niin varmaan 15 vuotta. Kyllä mä sanoisin, että se on lähempänä kuin 10 vuotta, niin onkohan kalaunnin parantunut siitä edelliskerrasta. Nyt mä laitoin toisissaan tuon mun ns. Parhaan uistimen tonne noin vetoon, mutta meillä on ehkä vähän liikaa vauhtia. Se menee aika tuota pinnassa ja semmoinen aika hapituksella, mutta toisaalta ei ihan mahdottomasti huvittaisi hiljentääkään sitä vauhtia, koska pitäisi kuitenkin joutua, että tuolla on yksi semmoinen paikka, mihin kiva vielä tänään kerätä, joten se on itse asiassa aika jännää, kun kaksi ohjauspaikkaa, niin jos sä täällä unohdat kaasun päälle, se voi tuolla ohjata, mutta et voi käyttää kaasua, sun pitää täältä laittaa kaasu pois päältä, niin tässä on vielä vähän tämmöistä, mitä en ole aikaisemmin tottunut tekemään. Ja tää ohjaus nyt on vähän tämmönen, meissä vähän ehkä vetää tämmöistä zigzagia, mutta pikkuhiljaa tää tulee haltuun. Nyt ollaan tosissaan kalastettu tässä jonkin aikaa. Onko tullut ohi? Onko tullut nypyjä jäpäällä? Ei. Mulla on tullut pari ohi uintia, mutta ei nypyjä. Joten otetaan vehkeet ylös ja laitetaan kaasupohjaa ja mennään pikkasen paremmille kalapaikoille. Täällä kiipeilykalliolla, että se katkaisi tuota niinku ulkonevaa. Eli nyt ollaan niinku semmoisessa härkässä paikassa. Tässä ainakin kohti oli joku 5 metriä vettä, eli siinä pystyisi kiipeilemaan, että pitää vielä sukeltaa. Mutta tuossa niinku on semmoista niinku meininkiä, että niinku, oikeesti.
Ja tuolla on vähän helpompaa, sit tuolta päästy lähteä, mutta niin tää näyttää aika tämmöseltä härkäseltä, että sanotaan, että ei mun taidoilla, mutta tietenkin pelimiehethän kiitti. Seuraava ohjelmanumero, että lysti pitää saa maihin. Se ehkä ihan tästä nousi suoraan, eli jos yritetään tuolta nurkasta, siellä on vähän matalampaa, että pitää lähteä MX-hän keula sinne, niin lysti saatat sieltä maihin. On meillä suppilauta, että sille saadaan kyllä maihin muuten kiinni, sit se pääsee niinku iltakuseen kolleen. Tässä varmaan kyllä muutenkin kannattaa vähän pitää paussia, ehkä käy vähän sukeltaa tätä alta, nimittäin kiinnostaisi oikeasti, että miten syvää siinä on. Paljon mahdollisuuksia, katsotaan mitä tapahtuu, mutta ensimmäiseksi lysti rantaa. Täytyy sanoa, että mä oon aina ollut olla veneessä, missä on sauna, ja tää nyt on tosi... Mä sanoisin, että tulevaisuuden kannalta erittäin merkitsevä testi, koska jos tää oikeasti toimii hyvin, tää on mukava, niin kyllä mä haluan semmoisen veneen, missä on sauna. Nyt tää pitää tietenkin niin laittaa tulille tää sauna. Ja tuota, pukiuos totta kai. Ja täytyy nyt sanoa, että mun ei nyt varmasti sitten pitää mua aika lailla tämmöisenä takinkääntäjänä, koska sytytän saunan käyttämällä sytytyskeeliä, mutta... Ja sitten tähän välikysymys. Sytytätkö sä mitään ilman sytytyskeeliä? No, kun se on vähän näin, että minä en sytytä mitään ilman sytytyskeliä, koska mä oon laiska. Mitäs Mikidi, sinä olet mieltä tämmöisestä niin venesaunahommasta? Onko tässä niinku, onks tää niinku oikotie onneen vai onko tää niinku turhuus? Näinhän se meni. Tää voi olla kyllä aika hyvä. Mie sanon kanssa. En ole koskaan ennen sanonut veneessä. No. Joo. Hai riski. No sehän syttyy ihan iloisen. Ei ole kertaakaan itse asiassa jäänyt vielä syttymättä, kun on käyttänyt sytytyskeeliä, joten up yours. Niin noloa kun se on myöntää äskeisen keulemisen jälkeen, niin kiuossa. Mutta mikä se on se ongelma, jos kiuossa ei sitten syty, niin tuota, se voi olla missään muualla se ongelma kuin että ollaan käytetty liian vähän tuota sytytyskeeli. Nyt ei annettu arvoa. Sytytettiin se väkisin. Morganellaan seuraava aamu, eli kakkospäivä. Todella hyvin meni yö. Lämpötila oli perfectus. Sen takia ainakin, koska lysti oli siinä vieressä, niin se nyt lämmitti. Oliko Mikidillä kylmä? Ei. Joo. No, se oli mun mielestä aika hyvä. Siellä on tosissaan se lämmiti. Vähän oli kosteutta, kun illalla saunat ja otti tuota ovea tänne päin. Että seuraavana päivänä tietää, että aukastaan pelkästään tuonne ulospäin. Ja tuota, ehkä sanotaan vähän aikaisempaa. Mutta sauna oli siisti. Se toimi hyvin. Mukava mennä nukkumaan. Ja tuota... Nukuttiin kyllä tosi hyvin. Lystin kanssa käytiin aamulla tuossa. Lysti kävi tarpeella tuossa ja sen jälkeen me käytiin suppailemassa vähän. Et siinä, sitä itse asiassa voit katsoa muutaman klipin tässä. Suppailu onnistui paremmin kuin olisin voinut kuvitella. Lystikin on ihan niin kuin villipytty. Ei kuule, et tunnu missään vai mitä? Eikö se ole Lysti ihan mukaan? Joo. Tuota, meillä on erinomainen ollut tää yöpaikka. Nimittäin tuulee tuolta etelästä, me ollaan nyt pohjoisen puolella tämmössä poukamassa. Ja me oltiin ihan täys suojassa. Vähän kun tulee tänne ulospäin, niin heti rupeaa tuulemaan. Joo, sitten vaan kaasupohja. Tänään pitääkin ajella pikkasen pidempi pätkä kuin eilen. Tänään vedetään joku 100 kilsaa pauta.
ohjelmassa paljon kanavia, eli siellä tuota, päästään vähän näkemään sitä kanavakulttuuria, miten päästään, varmaan onko 5 kanavaa tänään eessä, joten se on ihan jännää päästä niistä. Sitten, mitäs muuta tällä reissulla tänään tapahtuu? No, katsotaan vähän tilanteen mukaan, katsotaan mitä tulee vastaan, me käydään maissa, nyt on itse asiassa tämmöistä kapeikkoa melkein koko päivä, nyt on hyvä. Kun näkee siisti rannan tai siisti mesta, siellä on joku semmonen luonnon juttu, niin sit vaan kaasua pois ja mennään käymään siellä rannassa. Tai sitten mennään käymään uimassa, sukeltamassa. Me laitetaan nyt päivästä sauna päälle, joten tuota, voi käydä uimassa milloin tykkää ja muuta. Niin sanoisin nyt, että aika siisti päivä tulos. Kipossa ja vähän isompi oli äsken kiinni. Just Janneella olin neuvomassa jikitekniikka. Mä painoin pohjaa ja muutama kerran nypytä ja saman tien iski. Laittoin vähän isomman jikin kuin äsken. Kun ei enää tullut tapahtumaan, niin isompi köllykkään sitä tuli. Otetaanhan lisää ylös. Hui! Nosta! Vittolainen, mikä kyrmy! Ensimmäinen kala tällä reissulla Meissin kalastamana. Ja total kaloissa tää on kolmas. Mikiri kalasti yhden, ei kun kolme, kaksi. Sä olit isomma. Ja tää on tuota aika iso. Iso körry. Sä vaatit mun virveliä. Niin. Harjoiteltiin vähän jikitekniikkaa, niin samaan tien. Niinpä. Toinen heitto. Hyvä paikka nimittäin. Hyvä kiipeilypaikka, hyvä sukelluspaikka, mutta erinomainen kalapaikka, joten tästä on hyvä jatkaa. Idea siis on seuraava. Siinä on koski, mulla on köys tässä ja mulla on tässä lauta, joten sen pitäisi virrata niin lujaa, että mä pystyn tällä laualla niin kuin vetää sen siinä periaatteessa niin kuin paikaltaan. Mutta tässä potata tuosta se kohta, missä se virta olisi niin kuin tosi kova. Mutta ei olisi vielä mahdottomasti kiviä, että tulisi sille damagee. Näyttää olevan kyllä kiviä aika paljon, mutta katsotaan vähän näitä messoja. Tässä piti toisaan kalastaakin, mutta sehän on kalastusrajoitus. Rauhoitusaika nyt, niin eihän se nyt onnistu sitten. Kokeillaan tätä. Seuraavaksi on vuorossa gourmet-illallinen. Elikkä kun mikitin kalastettiin ne kalat, niin tohon laitetaan notski pystyyn ja sitten katsotaan mitä hyvää niistä saatais aikaiseksi. Ahvenesta tuli tosi hyvä, kun laittaisi vähän ruisjauhoa, sitten tuota suolaa, pyörittää siitä, mutta se tarvitsee se fileoin. Huomattiin, että mikidistä ei ole hirveän hyväksi fileoijaksi, niin tuota, mennään sitten tämmöisillä plan B:llä, että jätetään ne kalat ihan kokonaisiksi. Ja lärppästään tuohon ritilen päälle, laitetaan vähän suolaa ja sitten annetaan siinä kärtsääntyä, että se nahka vähän niin kuin suojelee sitä lihaa sieltä sisältä ja sitten tuota, jos on valmis, niin sitten vaan lihat sieltä ineksestä kuivii.
Näette kohta käytännössä, turha tässä selittelemään. Ui. Omiin pikkukäytöisin kalastettuja. Vähän suolaa sisään, tässä tosissaan idea. Ne laitetaan ihan tämmösenä tuohon ja sitten annetaan tää kypsyä ihan niinku näin. Oi. Vielä tarraa. Oi. Näyttää. Se on aika hyvä. Joo, tää puoli on niinku ihan valmis. Siinä mitään. Toinen puoli vaan sama juttu. Vaikuttaa äärettömän hyvältä. Mä annoin se vähän jäähty tossa, niin kestää tuota näpii tätä kuumuutta. Oo, kato. Aivan herkullista. Ja tuota kypsyysaste näyttää olevan erittäin hyvä. On vielä aika mehukkaa olosta. Maistetaan. Joo, sika on hyvä. Miten tää voi olla näin hyvä? Tää on nyt niinku, nyt on niinku jossakin niinku, nyt ollaan hyvä ääri. Puhunut pohjoismaista ruokavaliosta. No, mä menen Kuopioon, sen takia me ajetaan veneellä Kuopioon, koska menen sinne kokkisotaan. Mä kokkaan ruokaa siellä, mulla on 2 ammattikokkia apuna, mutta tarkoitus olisi tehdä pohjoismaisen ruokavalion mukaista ruokaa, jolla lähituotteelta käydään hakemassa huomenna kaikkia hyviä raaka-aineita. Mä ajattelin kalastaa sinne kalaan, huomenna pitää ehkä kalastaa vähän lisää, että saa uuden kala sinne. Mutta joka tapauksessa herkullista ruokaa on tulossa. Siitä on kanssa tehtävä video. Joten jos se on julkaistu, niin alapuolella löytyy linkki siihen. Jos se julkaistaan myöhemmin, niin Magukassi nimellä löytyy. Ja mä laitin siitä myös IGC sitten. Infotus on tullut. Ei siinä mitään. Nähdään seuraavassa vlogissa. Laitetaan kanava tilaukseen ja moikka! Hyvä tapa tehdä ruoan. Siis tää on ihan niinku... Tästä videosta kun painatin näet, kun mä viimeksi vedin isoja ahvenia. Tässä tähän tästä.